Moikka moi! Tänään poistin tomaateista ne varkaat. Elikkä jos tässä on tomaatintaimi, niin näistä onko tää nyt lehtihankojen yläpuolelta täältä. Mutta tänne en koske ikinä, etten vahingossa nappa se latvaa. Et sitten kun näkee, että se on ihan selkeästi tulee tuosta varren vierestä, niin ne voi ottaa. Ja sitten nuo sirkkalähet oli jo keltaiset, niin ne minä rapsasin pois. Ensimmäiset maissit meni vähän huonoksi. Nämä oli ihan liian pienessä ruukussa liian pitkään, että en usko, että niistä tulee enää mitään, mutta en nyt on niitä vielä pois heittänyt. Mulla on uudet itämässä, mä olin niitten kanssa vähän liian aikaisessa. Ja näistä tomaateista niin näytän, elikkä ne on nyt tällaisia. Ja sitten vielä kun ne istuttaa ämpäriin, niin tästähän voi nämä alimmat lehdet ottaa pois ja laittaa sen ihan kunnolla tuolta sinne multaan, niin sitten se tekee tuohon varteen juuria. Joissa on vähempi lehtiä ja toisissa on taas tiiviimmin. Riippuu ihan lajikkeesta. Mulla oli esimerkiksi, tässä on hassun näköiset nämä lehdet. Tässä ei ole mitään vikaa, tää kuuluu olla, vaan tietääkseni vähän erilainen. Tää oli Pink Tiger. Joo. Englanti on tosi hyvä. Ups. Sitten pienempiä lajikkeita. Aztec. Pensastomaatti. Pienistä pensastomaateista ja ruukussa kasvatettavista tällaisista esimerkiksi amppelitomaateista, niin ei tarvi välttämättä niitä varkaita poistella. Näistä ihan pienistä ei tietenkään, mutta amppelitomaateista vissiin on jotain eroja. Mutta mulla ei ole nyt yhtään amppelitomaattia täällä, että Hiiumaan tomaatti on sellainen, tekee isoja vihreät, tosi makeat pihvitomaatteja. Olen saanut mun äidiltä nämä siemenet. On ihan superherkullinen. En ole missään puutarhamyymmälässä nähnyt niitä siemeniä. Äiti on niitä vuosien varrella niistä muutamasta omasta tomaatista aina, mitä on kesällä kasvattanut, niin kerännyt. Hän oli niitä joltain ystävältä saanut joskus. Ja sitten on ihan keltaista päärynätomaattia. Tanskan vientiä. Red cherry. Kaikenlaista. Nyt mun pitäisi järjestää tää kasvihuone ja tuoda tuolta sisältä muutamat daaliat, mitkä on jo alkanut kasvamaan. Ja revonhännätkin pitäisi koulia. Mun on aika paljon hommaa, mutta minä voin näyttää, kun olen saanut hyvälle mallille. Täällä näet, miten on kasvihuone sitten järjestetty. Nyt minä vähän kyselin tosi ihmisiltä, että haluaisiko joku ostaa mun ylimääräisiä tomaatintaimia. Tossa on muuten se varas. Nää otetaan pois. Ja täällä näkyy jo itse asiassa kukkanuppuja. Mie en edes poista niitä, vaikka nämä on niin pieniä. Ei ne mitään haittaa. Jos tulee tomaattia, niin sit saa tulla. Auringon kukat kaipaa vähän vettä, ne on suuttunut. Täällä on niin hirveän kuuma. Samaten nämä on ihan kuivia, nämä mulle jonankidat, vaikka minä eilen kastelin, niin pitää laittaa lisää vettä. Hyvä olla lämpömittari aina tässä kasvihuoneessa. Nyt täällä on lämmitys, täällä on 15 astetta. Täällä on oikein mukavat oltavat. Ei paahda ja ei ole kuitenkaan kylmä. Tuossa on muuten aika hyvän kokoisia nämä sinniät jo. Varmaan ei kauan mene, kun saa tuonne maahan laitettua, että alkaa kukkaa pukkaa.
Tuolla on noi kesäkurpitsatkin jo aika isoja. Ne kasvaa tosi nopeasti. Kurkut on aika maltillisesti kasvanut, kun ne haluaisi, että olisi vielä lämpöisempää. Munakoisot. Yhtäkkiä on tullut ihan hurja kasvupyrähdys, kun on ollut lämpöisempiä päiviä. Salvia. Haluaisi jo kukkapenkkiä pitäisi siirtää. Koristetupakat. Tää oli tosi nätti muuten tää. Tää on sitä. Oottakaapas nytten. Tiikerikaunosilmä. Joo. Ja siitä se sellainen valkolehtinen, valkoiset terälehet ja sitten violettikeskusta. Ihan superkaunis. Ja siis se tuo niin ihanaa kontrastia sinne kukkapenkkiin, että suosittelen. Lehtikaalithan kestäisi jo kylmää. Niitäkin voisi alkaa viemään jo tonne penkkeihin. Minä en ole vaan vielä päättänyt, että mihin kohtaan me istutaan. Niin. Tonne minä laitoin vaija ja Nassau pensaspapuitamaa. Ja kuten näette, kohtaan papuja tulossa. Täällä on jo niin ihana tomaatin tuoksu. Se on jännä, miten nämä tomaatin taimet jo tuoksuu niin ihanasti tomaatille. Ai että, kesällä pitää tehdä erilaisia tomaattikeittoja ja tomaattisosetta pakkaseen ja herkutella myös ihan silleen. Sellaisenaan. Lidlin toi kurkuma vähän suuttu. Joutui omasta mielestään liian viileeseen, kun oli kaupan sisätiloihin tottunut, niin eiköhän se siitä taas varmaan reipastuu, mutta nyt hän on vähän järkyttynyt. Niinpäs vilautan vähän noita kukkapenkkejä. Edellisestä videosta ei ole montaa päivää, mutta täällä on tapahtunut ihan hirveästi. Pionit on hurjasti kasvanut. Sitten on tullut muutamia ekoja tulppaaneja. Ihan niitä tällaisia vähän kuin vesivärillä maalattui. Sitten istutin viime kesänä. Niin on levinnyt siemenistä tänne moneen paikkaan. Pinaatti on alkanut itämään. Alkaa täällä jo vähän jotain pientä salaatin alkuukin näkymään. No moi!
Ilta hämärtää jo ja nyt on kasvihuone järjestetty ja lehtikaalit pääs ulos. Ja nostin ne nyt vielä ihan noissa ruukuissa. Ne kestää tietääkseni kylmää. Ne ei oikein enää viihtynyt tuolla kasvihuoneessa. Gladioluksia nostin tähän hyllyyn. Ajattelin, että jos tulee vielä hirveän kylmiä öitä, niin voi tuohon vetää harson ympärillä. Se on nyt kasvihuoneen ulkopuolella. Tähän on laitettu tomaatteja. Siinä edessä on pari pelarkonia. Sitten tuolla on alhaalla nuo Italian yrtit ja tässä on zinnia-hylly. Kurpitsat ja kurkut laittelin nyt silleen, että ne on samat laikkeet vierekkäin. Kosmoskukat pääs ylähyllylle, koska on tosi pitkiä ja nyt on tilaa kasvaa. Nyt nämä on nostettu just silleen, että korkeimmat kasvit on täällä ylähyllyllä, niin niillä on enemmän tilaa. Ja sitten on otettu tuolta yhdet hyllyt pois, niin tuossa on sitten vähän noita auringonkukkia ja loput tomaatit. Nyt on kivasti järjestyksessä kaikki. Kiitos kun katsoit videon. Palataan taas puutarha touhuihin piakkoin.